Vaikuttajamarkkinoinnin tier list. TikTok. Okei, aletaan ränkkää. Ekana TikTok, joka menee ehdottomasti S-tierin kanavaksi. Ehkä paras orgaaninen reach kaikista alustoista tällä hetkellä. Algoritmi jakaa sisältöä myös seuraamattomille, eli etsii sulle koko ajan uutta yleisöä. Viraalit hitit syntyy nopeasti ja jopa vahingossa vahvan trendikulttuurin ansioista. Ja jos joku alusta, niin TikTok pystyy tekemään hammasharjasta trendituotteen yhdessä yössä. Jos kampanja ei toimi TikTokissa, yleisin syy on sisällöissä tai siinä, että sä et ole muistanut tekstittää niitä videoita. Instagram. Wow, Instagram on S-tierin kanava. Kotikenttä, tuttu ja turvallinen, aina ajankohtainen. Jengi juo matchaa, tekee aamurutiineja, storit, reelsit ja feed mahdollistaa monipuoliset kampanjamuodot. Hyvä luottamus ja visuaalinen brändimielikuva luodaan Instagramissa. YouTube. YouTubella ei mennä S-tieriin, vaan mennään yhtä pykälää alemmas A-tieriin. YouTubeen tehdään vähän pitemmän formaatin sisältöjä, vaikka siellä onkin nykyään lyhyt video shortsit. YouTubessa pystyy luomaan syvemmän suhteen ja tiiviimmän luottamuksen yhteisöön, ja mahdollisuuksia on paljon, mutta se ei mene ihan sinne S-tieriin, vaan tullaan A-tieriin. Sisältö elää pitkään, sillä voi nostaa myös hakutuloksia orgaanisesti, mutta tuotanto on hitaampaa kuin Instagramissa ja TikTokissa, joissa videoformaatit tai kuvaformaatit on lyhyempiä. Nykyään mainoskatkot on ollut suosittu YouTubessa, eli käytännössä se on tarkoittanut sitä, että on pitkä video, missä on minuutti 2-3 mainospuhetta siellä videon keskellä. Toimii hyvin A-tierin kanava. Mitäs linkkari? LinkedIn on B2B-vaikuttajamarkkinoinnin salainen ase. Sinne luodaan asiantuntijasisältöä ja sitä kautta löydetään korkea luottamus yleisön keskuudessa. Mutta tää ei mene ihan semmoiseen niin kuin S- tai A-tierin kategoriaan, vaan laitetaan tää niin kuin sinne B-kategoriaan. Siellä on pienemmät yleisöt, mutta totta kai siellä pystyy kohderyhmän määrittelemään tosi laadukkaasti. Siellä ei vaikuttajat tai yrityspäättäjät unboxaa mitään tuotteita, vaan ne unboxaa niiden omia ajatuksia ja herättää keskusteluja sitä kautta. Ja totta kai kertoo myös siitä, kuinka ne herää 4.30 menestymään jne. 3100 seuraajaa ja 18 852 impressioa viimeisen 7 päivän aikana. This guy. Seuraavana Snapchat. Vanha kunnon snappi. Nuorehko yleisö ja aktiivinen päivittäinen käyttö, mutta menee kuitenkin B-tieriin sen takia, koska sisältö on katoavaa ja se pitkäaikainen arvo on tosi rajallinen. Se toimii kuitenkin vähän niin kuin vaikuttajamarkkinoinnin pikaruoka ravintolana, eli nopeaa, toimii yhdessä hetkessä, ei jää historiaa, mutta silti oikein käytettynä apu kampanjakokonaisuutta luodessa. Seuraavana vuorossa Facebook. Mikä? Eikö se ole Facebook? On Facebook vielä olemassa? Se on edelleen hyvä, jos sun kohderyhmä on sun mutsis kaveripiiri. Eli se orgaaninen riitsi siellä, kun sä teet vaikuttajamarkkinointia, niin on aika pienempi. Mutta kuten minun rakas yhtiökumppanini Mikko Salonen muistuttaa, pidä huoli, että sä käytät niitä vaikuttajamarkkinointikampanjaan tuotettuja materiaaleja maksetussa mainonnassa, koska Facebook on sille täydellinen alusta ja sen pystyy hienosti kohdentamaan sieltä oikealle yleisölle. Sen takia Facebook menee C-tieriin.